vähän. Seppo Kohvakka kertoi tänään, että se kohvakka on jotain sellaista kohmeista ja semmoista jäätynyttä. Jos jäätynyt mies on ton näköinen, niin mitä me muut sitten ollaan? Säälikää nyt minuakin vähän, sen koko elämäni on saanut elää eräkankaalla, tosi kuivalla paikalla. Ja kiitos Jumalalle, hän on pikkusen antanut jotakin kastelua. Sitten täällä on Jaakko ja Teppo, ei kun kateellinen tuolle rouvalle, joka on saanut sitä parasta laatua, että mulle kans ja kaikille muille tuota samaa laatua. Kyllä se on hyvä, että itku on vihdoin päättynyt ja päättyvä. Mies vanhenee, niin bändi kasvaa. Me ollaan pari minuuttia harjoiteltu seuraavia asioita. Eikä tää ole mikään anteeksi pyyntö, vaan se osoittaa, että me tullaan entistä rohkeammaksi. Halleluja! Itku on vihdoin päättyvä ja aika on rakastaa. Lähtee. Kohvakka. Sorry. Jo 20.